näihin metsään vähän kuvailemaan ja kävelemään. Ja täällä on niin kaunista. Mä en tiedä, näkyykö se teille, miten rauhallista ja tyyntä täällä on. Tuo järvi on ihan tyyni. Siis tuntuu niin ihanalta päästä ulos. Meillä oli nyt viime viikko, koko viikko me sairastettiin kauheata flunssaa. Siis siinä oli korkeata kuumetta ja oli tosi semmoinen tukkonen olo, niin me ei jaksa oikeastaan tehdä mitään. Mäkin olen vaan opiskellut niin kuin peitoalta sängyssä, koska mä en jaksanut edes kunnolla istua, kun oli niin kuin tosi heikko olo. Ja tukkonen on vieläkin äänipainuksissa ja vähän semmoinen huono olo tai heikko olo. Mutta kuitenkin sen verran jo, että jaksaa lähteä kävelemään. Metsä on semmoinen paikka, mihin mä ensimmäisenä aina tuun. Ja tää on niin ihana osa taas arvostaa sitä normaalia arkea, mikä joskus voi olla jopa kyllästyttävää ja tavallaan liian tavallista. Mutta sitten kun joutuu olemaan kipeänä, sit tuntuu aina siltä, että se tavallinen arki onkin ihan parasta ja kivaa. Mulla aina mä teen kaikki suuria suunnitelmiakin, kun mä oon kipeänä, että sit kun mä paranen, sit mä en kyllä ikinä valita kotitöistä enkä mistään. Ja mä alan kuntoilleen ja mä teen sitä tätä, mutta sitten aika nopeasti siihen arkeenkin turtuu. Keräsin eri värisiä lehtiä, musta ne oli niin nättejä. Me aina vellankaa kerätään. Me käytetään näitä askartteluja, me monesti piirretään. Mä oon joskus tehnyt vaikka esimerkiksi oravan. Ja mä oon alannut sen oravan ja sitten tehnyt kukista tai lehdistä sen hännän. Niin mä nyt vien nää sitten kotiin. Voidaan vellan kanssa askarrella. Mä aina pienenä ajattelin, että sit kun mä oon iso ja mä oon aikuinen, niin mä aion muuttaa jonnekin keskelle metsää, että mä otan jonkun semmoisen tikun varten ja semmoisen nyssykään, mitä oli aina kaikissa piirretyissä ja pakkaan sinne mun tavarat ja sit mä asun metsässä ja musta tulee semmoinen kuin lumikki, että mä oon kaikki eläinten kaveri. Se ei ihan mennyt niin, mutta hirveästi mä vieläkin tykkään olla metsässä ja viettää täällä aikaa. Ja aina jos mulla on joku, niin kuin mikä mua stressaa tai jännittää tai jos mä oon surullinen tai jotain, niin mä huomaan, että oikeasti se kuulostaa kauhean semmoiselta kliseiseltä, mutta jos mä tuun metsään, niin mulla on parempi olo. Mä oon kyllä siitä onnellinen, että mun perhekin tykkää olla metsässä, aina kivenlla. Se on semmoinen metsänkeiju, että se tulee aina mielellä, jos mä sanon, että mä lähden metsään, se on heti, mä tuun mukaan. Se tykkää kävellä luonnossa. Se ei yleensä ikinä valita, vaikka se on vasta 6-vuotias. Se saattaa kävellä mukaan tosi pitkiä matkoja. Mulla on oltu siis 5-6 tuntia sienimetsässä. Meillä on ollut eväitä mukana, mutta ei se valita, että se ei jaksaisi kävellä. Se löytää koko ajan kaikkia mielenkiintoisia juttuja. Se on jotenkin ihailtavaa, miten noin pienillä on niin hyvä mielikuvitus. Meillä oli jotain pieniä käpyjä, se on se keijujen käpyjä ja joku puukolo, niin se on se, että täällä ihan varmasti, että täällä ihan varmasti asuu keijuja. Tää on varmaan keijujen koti ja se on jotenkin niin ihanaa. Mä haluaisin, että mä olisin säilyttänyt sen mun lapsuuden mielikuvituksen vieläkin. Se olisi aika hienoa nähdä maailma niin.
ajattelin vielä juoda kahvit ja sit mun pitää kohta lähteä jo kävelee kotiin päin, aurinko alkaa laskea, niin ennen kuin tulee liian pimeätä. Koska koskaan ei tiedä, kun mulla ei ole mikään semmoinen maailman paras suuntavaisto. Ja sit mä saatan mennä mulle ihan uusiin metsiin. Ja ei ole kerta tai kaksi, kun mä oon sinne eksynyt, niin pitää varata vähän matkaan. Että mä sit pimeällä on mulla kyllä puhelinkin mukana, missä on taskulamppu ja sit toi paikannusjuttu. Että jos kävis niin, että mä eksyisin, niin se on mun turvana, mutta niin siihen matkaan en voi varata silleen, että jos mulla on mennyt tänne vaikka 2 tuntia, niin en voi varata, että mulla menee kotiin 2 tuntia, koska koskaan ei tiedä, mä saatan mennä mitä ihmeellisimpiä reittejä. Mutta silleen mä oon löytänyt oikeastaan parhaat sienipaikat ja parhaat kaikki semmoset, missä mulla on mukava olla ja semmoset omat paikkani, niin on ollut oikeastaan niin, että mä oon eksynyt. Tai seikkailu yksin metsässä, en mä välttämättä ole ihan eksyksissä, mutta ollut yksinäni. Jossain vaiheessa mä en uskaltanut mennä yksin metsään, kun mä huomasin, että miten surkea mun suuntavaisto on. Ja sit mä aina joudun pyytämään Dendiksen mukaan. Ja Dendiskin kyllä tykkää käydä metsässä, ei siinä mitään, mutta mä viihdyn yksin. Ja mä rakastan olla joka päivä hetkittäin yksin. Ja just se, jos mä pääsen metsään, niin se on ihan parasta. Tää on vieläkin aika kuuma. Hirvikärpäne, pois nyt minusta. Hus. Mä en tiedä miksi, mutta mä tykkään aina kaatuneista puista, jotka on jäänyt metsään ja ne on semmosia sammaloituneita. Musta on tosi ihania. Ja mä aina löydän itseni istumasta sitten niiden päältä ja juomasta kahvia tai... Sammaloituneet kivet ja sammaloituneet puut on mun mielestä aina ollut metsän yhtiä kauniimpia asioita. Ja sitten kaikki ne semmoset pienet onkalot, mitä näissä puujuurissa on. Ja ne näyttää kivalta. Vähän niinku just niinku Venla kuvittelee aina, että ne on joku satumaa tai taikamaa. Tässäkin on kauhean kaunista. Tähän voisi olla ovia. Tämmöisille mä pienen aina leikin me tehtiin sinne. Just kaikkia koteja pienille keijuille. Ei mene enää kauan, niin tääkin metsä on lumen peitossa ja sit sinne ei pääse enää niin helposti. Tai no tietenkään ei ole niin helppo kävellä ja tarpoa lumessa. Niin. Ja kun mä just rakastan sitä kaikkea sammalta ja kaikkea sitä vihreätä, niin kohta nääkin on jäässä. Mut sit tavallaan talvinen metsä on eri lailla kaunis. Aurinko alkaa laskea. Näkyy ihanasti tuot puiden välistä. Mä jotenkin inspiroidun hirveästi metsistä. Mun mielestä sieltä, aina kun mä käyn siellä tai kun mä oon siellä tai täällä, niin musta tuntuu, että mä inspiroidun. Mulla tulee heti kaikkea mieleen, mitä mä haluan kuvaa tai mitä mä haluan piirtää, mitä mä haluan maalata ja mitä mä haluan tehdä. Ja mitä, musta tuntuu, että mun ajatuskin juoksee paljon selkeämmin niin kuin koko elämästä. Mulla on ollut aika stressaava ajanjakso. Muutenkin kesä on aina semmoinen omalla tavalla mulle tosi stressaava. Mä teen sen ihan itse, mä tiedän sen. Mutta mä jotenkin ajattelen, että pitää ehtiä kokea kaikkea. Pitää istuttaa kukkia, pitää laittaa kasvihuone ja pitää päästä uimaan ja pitää nauttia kesäilloista ja kaikkea. Kun se kesä on niin lyhyt aika, niin sitten musta tuntuu, että mä en sisälläkään halua olla yhtään. Jos on hyvä ilma, niin sit mä en halua yhtään olla sisällä tehdä mitään. Niin kuin sisällä, jos ei ole pakko, niin sitten jotenkin kun syksy tulee, niin musta tuntuu, että voi niin kuin huokasta, että nyt voi vaan olla, nyt voi vaan rentoutua. Niin jotenkin tuntuu sisältä siltä, että on vaan nyt semmoinen rauhallinen hetki ja hyvä olla. Sitä ei koko kesänä ollut, ei ollut semmoista hetkeä, että mä tunsin, että on niin kuin rauhallista ja hyvä olla. Sitten pisarat pois.
tukassaan oksia. Nyt mennään kotiin.